Vaan minä sanoin, että ei, kyllä me pitää nyt ruveta pelaamaan. Joo. Sanoin. Sanoin. Pitäisi olla Helsingissä ajan. No sitten mennään metrolla. Joo, tuohon nyt vähän komeampani homma, niin tuohon ei. No ei, kun tämä on vaunussa istutaan. Niin. Meillä on vaunut on tuossa osissa ja sitten on tuo turvakaukalo on tuolla penkin perällä. Se Jaana sanoi, että otetaan tuo kaukalo matkaa, että sille on vähän niin kuin sitteri siinä sitten. Niin etätte koko ajan suissa.